Moikka YouTube, se on... Hetkonen. Auta mua! Kuka mä taas oli? Ai niin juu, Niko. Ei jaksanut laittaa sitä peluuri koko ajan. Joo, siinä meni sellainen vartti. Ei vaan, 15 sekuntia. Tänään me pelataan... taas kerran Clash Royale ja kaikki huutaa, että ei enää. Videota se ärsyttää. Ja joo, Onni on taas mun kaveri. Haluatko kertoa jotain tähän? Joo, ihan tiedossa. Voit puhua kovempaa, kun tää ei ota niin hyvin tätä ääntä. Jepee, Minion Horde tulee level 5. Valitettavasti kyllä. Entä sinun areena? Tänään me pelataan vähän Friendly Battlea tämän kuuluisan Onnin kanssa, joka ei ole siis yhtään kuuluisa. Kuuluisan Onnin kanssa, joka ei ole yhtään kuuluisa. Sillä olet siis superkuuluisa. Kukakohan toikin oli ihan sama, mä vedän siitä massit itselleni. Mitä? Mennään Friendly Battle. Missä sä sait Tesla? En mistä, mutta... Pystytkö sä vasta? Yes! Mikä levy musketeer sulla on? Kohta 4. Niin joo, mä pyydän sua. Joo, enää ei pystytä menee vitsi, Double Elixir Challenge. Mutta joo, mä pyydän. Oota, mun pitää laittaa yksi toinen tyyppi. Voi vitsi, tästä tuli häviö. Ja tiedä se on nyt. Niin mä lähdin sunkaan Friendly. Joo. Odota pikkuhetki, odota hei, mä en oo vielä sisässä, kato. Tää on niin noobi. No. Oh no. Sä et voi päästä tästä läpi. Mä oon kiirien pakkaan, Sä et tuohon yhtään damagia mun turneihin. Mä jo vallotan sunnanen. Hei. Hetkone. Mitäs tämä on? Aika helppo voittaa. Joo, tää oli rypeen voitto ikinä. Ja joo, tästäkin tulee siis... Kato kuinka kauan meillä on nauhoitettu. Yli vuosi. Kyllä. Ja odota, niin mä vedän yhden tavallisen battlen, niin mä koitan saada se vitsi Crown Chestiin ja saada tähänkin joku chest opening vielä, niin että tästä tulee kiva video. No joo, ja jos tilanne, niin se sairaan. Joo, jos tilaa sitten. Hei, pahi, sulle ei ollut lupia. Ja nykyään tässä tarvitsee kuulee luvan minulta, jos haluaa hyökätä minua vastaan. Se on tämän pelin sääntö nykyään. Prinssi! Mä voitin. Nyt oikeesti! You're not serious! Oikeesti tää oli varmaan joku maailman surke witch. Vitsi. Ymmärsittekö vitsin? Vitsi. Witch. Tiedätkö mikä on witch? Voi toisen minipekka ja mun minipekka. Voi kuusi juhla! Vientimme kuuseltaan. Ei jumala, taisin hävitä. Ai. Ei kun en välttämättä Kun näyttää hävitä. komealta toi sun videotaistelu. Anteeksi, että ette siis vahingossa näet sitä. Sori, valitan. Mutta hän vetää täällä maailman ennätystä varmaan vai mitä? Minä. Niin se häviää. Kyllä. Teet maailman häviämisennätyksen. Jep. Häviät noin zilliardit kerrotaan voitot sille. Voidaan tohon niinku it's a trap. Älä tule tänne. Taisin voittaa tän matkan. Jos vielä minipekka kehuu, niin se on voitettu tänne. Säästetään vähän eliksiiriä. Oi. Mihinkäs mä sitä säästänkään enää, kun kohta ei oo edes mitään täällä jäljellä. Jaha, oot sä vielä voittanut? No en vielä. Kohta olen. Mut mä johdan tällä hetkellä. Mulla on 1 leveli isompi ja joo. Viimeksi pelasin Clash Royale. Käykää, että mä lupaan, että seuraavaksi tulisi jotain vitsin muuta. Siitä puheella laitetaan vitsi.
Voi vitsit, Hog Rider! No! Goblin Barrel, tee sinä ees jotain. Tuo yksi kakkion ei saa tehdä mitään muuta kuin pyöri ympyrää vitsi. Nyt tuli hyvä vitsit. Nyt tulee Witch ja Skeleton armi. Skeletonien määrä on loputon. I win. Ylös. Jutsilleen. Oikeesti, Hog Rider, mene muualle, mä tarttis sua. Mä sain No! Mikko, mä sain kuule silverchesti. Jee. Ihanaa, nyt oikeesti hyökätkää. En mä silverchesti. Sä oot niin kova äiti. No oikeesti, et sinä. Mutta ihan noin totta. Eikä kuka usko toda. Mut noin totta. Ja sit Ope sekin palottaa sua. Onko sinä? Nyt mä oon Toope. Unoha kaikki mitä tiedät. Eiku heikkonen. Ja mä haluun matikkaa unohtaa. Koulun. Mä osaan enää matikan lasku. Mä tipun ykkösen. Se olisi mitä kuvaa varmaan. Näitä se uutisissa. Tyyppi oli niin hullu, että päätti sitten kuunnella tyhmää kaveriansa. Hei! Mitäs nää piti käydä? No vaikka mä hävisin, niin joo, ihan sama. Jees, mä saisin yhden vitsi kokoille. Jees! Nyt katso, onni. Nyt avataan Chrome Chest. Nyt jotain hyvää. Eikö sä saanut Money! Saiko sä tuolta X-Bovi? Oi, taisin muuten saada. Juu, sai. Barbarianeja. Nyt tulee aina liikaa minioneita. Joo. Se on hyvä. Freeze! Onko eka? Jep. Siitä tuli vielä unlock. I like. Mäkin saanko? No kaikki tyyli epikkää melkein. Sama. Itse asiassa. Kyllä minullakin on epikkejä miljardeja. Mä tein tuolla Teslalla mitään, se on niin kuusesta. Siis toi oli mun mielipide. En tiedä vaikka mä en halua taas sitä, että joku kommentoi, että joo se on hyvä. Mutta ihan sama kuin sen kun kommentoi, että miten menee. Aika huonosti. 6 sunkaa. Toivottavasti mä voitan. Toi on tuhannut jo mun yhden tornin. Nyt oikeesti. Toi on 4. Tyyppi on 6 levulle. Tyyppi hävyk. Odotellaan pikkuun. Mä katson nyt tyyppiä. Mitä fridge? Info. Radiance. 4 sekuntiksi vaan! What? Ne jäätyy ne tyypit sille. Ainakin mun mielestä. Ainakin näin on minulle sanottu. Joo, joo. Laita se rage. Se laitoin jo. Ja voita. Anna. Juokse. Run. What is that? Pahistakin suhun tuolta. Fireball. Onko sä kovampi? Fireball. Maailman nuuven biisi ikinä. Jep, siinä on Se taisi olla niin, että ylös. Jep, I lose. 3, 2, 1. Vedetään vielä 1 Friendly Battle tähän väliin. Ei käy. Minä 1. hävitäsin. Ihan sama. Nyt vedetään se 1 ja ainoa ees. No ok. Tää vedetään paketissa. Vai onko se purkissa? Ihan sama. Odota hetki, mä tuhoon sut.
Kiitos, että pystyt odottamaan hetken. Eikö sä oo parempi? Hei! Väärä tyyppi. Poliisi. Missä on Clash Royale poliisi? Oikeesti, täällä huijataan. Poliisi ei oo paikalla. Voi! Nyt oikeesti poliisi Mini-Pekka on laillinen. Kai se sen tiedä. Ei ole, se on laiton. Se on laiton mies. Ei jumala. Tuhossa niitä vaan pari sekkaa rauhassa. Ei se paljon niitä tuhonnut. Ihan sama. Mä tuhlasin ainakin eliksiiriä, niin se on hyvä juttu. Hei! Mitäs tässä nyt tapahtuu? Hei! Puti! I win, you lose. Ai niinkö muka? No. Makaan! Hei! You win, I win. Tää on välillä niin lolku. Tunnuri lentää. Sulla on yksi. Juu, mä taisin joo. Tää video taisi olla tässä. Tilatkaa, tykätkää. Tehkää kaikkea mahdollista. Aina huura. Tai se taitaa olla niin, että Bye bye. nähdään sitten seuraavassa videossa.